Heippa vaan, mun nimi on Kimi ja tänään me ei pelata, vaan Setu Privial. Mut joo, eiköhän mennä suoraan videon pariin. No niin, ja ensimmäisenä meillä olisi, odottakaa. Ensimmäisenä meillä olisi Legendin pelituoli. Legendin pelituoli. En tiedä ehkä aitoa mallia. Tai siis sitä täydellistä mallia, mutta joo. Legendin pelituoli. Ja siinä pitäisi olla tämä niskatuki kiinni, mutta en nyt ole laittanut sitä. Sitten meillä on tää uskomaton iso nurkkapöytä. Mä yritän vaan näyttää nopeasti tän nurkkapöydän, koska me haluan, että näette vielä siis koko setupia silleen. Mutta joo, iso nurkkapöytä. Tosi silleen hyvä. Sitten Exen tällainen Rascal RGB Mechanical pelinäppis. Sen mä muistin, koska mulla itse asiassa on se laatikko justiin tässä. Niin joo. Ja sitten MSI:n peliläppäri. Tästäkään en tiedä oikeeta mallia. Olen pahoillani. Sitten HyperXn pelihiirimattoa. Razer Cobra hiiri. HyperX Cloud Wireless. Mun mielestä Cloud 2. Sitten Acerin 23-tuumainen 180 Hz pelinäyttö. Joo. Sitten tämmöset nämä mä sain itse asiassa joululahjaksi tällaiset bailausledit. Täällä voi laittaa ihan kaikki nyt mitä haluaa. Tää on itse asiassa aika hieno, mutta pidetään se nyt kirkkaalla. Niin täällä saa kaiken mitä nyt silleen haluaa. Ja tää näyttö on tässä ihan vaan sen takia, koska tän piti olla mun kakkosnäyttö. Mutta mulla ei ole tarpeeksi USB-paikkoja. Ja joo. Jos mietitte mikä tää on, niin tää on niinku semmonen suojus. USB, sen tikun suojus. Se voi laittaa itse asiassa tonnekin jo. On vähän jenkkipastilleja ja kokista ja mikkiä tähän wirelessiin ja joo. Sitten mulla on seinällä mun kuulokkeet, mitä mulla on ollut nyt viime vuosina. Sitten tietysti ehkä vähän kringe, mutta tarkentaako BMW roikkuu tossa valkoisen kuulokkeen lähellä. Ja joo, sitten meillä on tosi hienot verhot. Mä en oo valinnut näitä verhoja. Sitten sähkörummut ja niin edespäin. Pedattu sänky. Joku turha lisäpeitto. Sitten tuolla olisi semmonen LED-tolppalamppu-juttu, mutta mä en nyt oo jaksanut kytkeä sitä. Ja siinä taisi ollakin koko setuppi. Ai niin joo, kaikista tärkein. Mun pelisetuppiin Cable Management. En osannut puhua, mutta joo. Kuten näette, se on täälläkin jo vähän raffi, mutta kattokaa täältä alhaalta. Niinku ei oo mikään paras semmonen ohjelmoitu, mutta joo. Tässä oli aika lailla mun pelisetuppi 11-vuotiaana. Kiitos kun katsoitte, tykäkkää, likekkää niin edespäin. Se oli Kimi täällä, mä sanoin jo tykäkkää. Mut joo, ei mitään. Se olisi heippa hei!